Pappi Pallo TV:stä, morjens. Mika Lähdörinne, tervetuloa jälleen Pallo TV:n haastatteluun. Pari viikkoa sitten Suomen Cupin edelliskierroksella Musa oli teille, sanotaanko, kynnysmatto 4-0 aika komeasti. Mitä sulle jäi siitä? Minkälainen maku jäi sinuun? No erittäin hyvä maku toki jäi. Niitä pelillisiä asioita, mitä viikon aikana käytiin läpi, niin nähtiin myös sitten itse pelissä. Tosi hyvä maku jäi ja sen jälkeen pikkasen tuossa happea vedetty ja sitten taas tällä viikolla palailtu tähän arkeen. Okei, huomenna lauantaina 3:30 vastassa Suomen tämän hetken varmaan yhtä ehdottominta huippua FC Honka Espoosta. Mitäs on mietteet nyt sitten, kun tuommoinen porukka tulee vastaan? No, erittäin odottava se tunnelma. Että tosiaan varmasti yksi ensi kesän mestari ehokkaista ja yksi vakuuttavimmista joukkueista tänä talvena. Et on mielenkiintoista on nähdä huominen Honka ja sitten, että miten me pystytään Honkaa vastaan pelaamaan. Juuri näin. Miten te pystytte pelaamaan? Oletus, lähdetään näin, spekuloidaan. Honka haluaa pitää palloa. Minkälainen AC me nähdään? Mikä on pelin kuva? No kyllähän mekin pallosta tykätään kovaa. Kyllähän mekin sitä halutaan ilman muuta pitää. Huomenna sitten nähdään, että kumpi sitä pitää selvemmin. Te olette yleensä ollut kotiottelussa täällä, niin se orkesterin johtaja, että toinen on soittanut sitä toista viulua, yleensä siellä on ollut huomenna todellakin, painotetaan vielä Suomen talvikauden ehkä se kovin joukkue, niin pyrittekö te todellakin siihen palloon, vetäydyttekö te, mitä me saadaan nähdä huomenna? No niin kuin sanoin, niin pitää meidän pystyä pallollisia jaksoja, pitää pystyä suorittamaan, mutta pitää pystyä ehdottomasti myös sitten kurialaiseen puolustuspelaamiseen. Lähettekö te prässää ylös? No, sen näkee huomenna sitten. Niin, toinen kysymys. Jännittääkö yhtään, miten fysiikka riittää tuommoista jatkuvasta? Ei. Ei riitä vai ei jännitä? Ei jännitä. Hyvä. No, oot puhunut tästä pallon hallinnasta, tykkäätte pallosta. Miten kontraus, vastahyökkäyspeli? No, kyllä me sitäkin halutaan tehdä ja haluan sitä nähdä myös meidän pelaamisessa, että se olisi riittävän monipuolista. Toivon mukaan sitä saadaan näkyviin myös huomenna. Kuinka paljon olet vakoillut Honkaa, videota Honkaa käytössä? No, niin kuin kaikki edellisetkin ja tulevatkin vastustajat, niin käydään aina hyvinkin tarkkaan läpi. No mihin tämä peli tulee huomenna sitten ratkeamaan? Todennäköisesti tarkkaa pelaamista puolin ja toisin. Et on kumminkin, se on niin kuin kerrasta poikki, että mennään varsinaiseen Suomen Cup-romantiikkaan nyt kiinni. Todennäköisesti pieniin marginaaleihin, pieniin virheisiin, jota nyt toki lähdetään siitä, että niitä ei meille satu. Niin vai voitto ratkaisee? Minkälainen fiilis tuolla takana olevassa joukkueessa nyt on yllä? Onko semmoista hypetystä, jännää? Ollaanko nyt jännän äärellä? No, onhan pelaajat kokenut yhtä ja toista ja pelanneet erittäin hyvätasoisia ja kovatasoisia pelejä ennenkin. Et normaali valmistautuminen tässä on ollut ja en mä nyt usko, että meidän tarvitsee mitään ylimääräistä jännitystä kokea tai lähteä hakemaan. Et varmasti hyvä lataus tulee jo automaattisesti ja toki se antaa sitten pienen lisämausteen, lisää taistelun tuonne kentälle. Eli summataanpa, molemmat tahtoo palloa, tarkkaa puolustamista, virheitä vältellään. Näinkö se menee? No, virheitä nyt joka tapauksessa sattuu, mutta toivotaan, että meille sattuu niitä vähemmän. No, saako se parhaan nipun kentällä? Kyllä meillä on ihan hyvä terveystilanne tällä hetkellä. No, mehän tullaan joukoin huomenna 3:30 tänne ja katsotaan kuinka käy. Kiitos Mika, palataan pelin jälkeen. Kiitos.